Perjantai-iltaa. Moi, täällä sairastupa jatkuu, kun joutuu ottaan tuossa iltapäivällä kautta illalla lääkettä, pääkipeä ja tosi nuutunut. Ja nyt on parempi olo, kun on lääke vaikuttanut, saana oksensi taas. Ja Lauri söi koko pizzan, mutta nyt Lauri valittaa kuulemma tuolla kylmää, että saa nähdä mikä on Laurin olo tästä eteenpäin. Janna kävi suihkussa ja hoitaa vauvaa tuossa. Mutta siis kuitenkin ihan ilosta väkeä siellä on, että katsotaan näillä eväillä mennään, mitä tässä nyt on, ei mitään sen kummempia herkkuja nyt sitten, että karkit on tuo kipossa, irtokarkit, mutta niitä on reilusti vielä, että noi kyllä kerkiää niitä syömään, noi pahoinvoivatkin. Mutta tosiaan täällä tämmöistä, niin saa nähdä, saanko minä taudin, en kyllä sure sitä sitten, kun on kiva, kun noi nassikat on täällä. Reksin kanssa käytiin pihalla ja katsomassa postilaatikkoa, ei ollut mitään mulle. Odotan kyllä yhtä kuorta, mutta varmaan tulee sitten maanantaina. Ja sitten toi B-todistus tuosta saikusta, niin sekin on matkalla. Sitäkin odottelen, että saan sen sitten Kelaan toimitettua, mutta tämmöisellä mennään eteenpäin. Toivottavasti huomenna on sitten vähän eri kuntosta väkeä. Surullisia uutisia sellain, mutta onneksi ne on kuitenkin tuo ihan juttelee ja tollain puuhastelee, niin ei sellain ole sitten ihan hirveätä huolta niistä, eikä kukaan ole niin kuin ihan itkunen eikä semmoinen, että Emman tarvitsisi hakea, että viihtyvät ihan täällä kyllä. Mutta palataan varmaan huomenna lauantaina. Moikka! Täällä eletään lauantaita ja tuolla on upea auringonpaiste ulkona. Reksin kanssa ollaan käyty pariin otteeseen pihalla ja lapset söi aamulla ne söi vohveleita ja kermavaahtoa. Ja eilen illalla oli vähän kipeätä väkeä, päätä särki ja kuumetta oli ja tämmöistä, mutta tänään tuntuu kaikilla olevan paljon parempi olo. Mä oon tänään väsynyt, en tiedä miksi. Onko ihan muuten väsymystä vai yrittääkö tauti tulla? Oon juonut vähän mä ostin noille tenaville kefilusvettä, mehua. Ne on siitä lasillisen ottanut, että eilen ja tänään, että jos vähän auttaisi. Täytyisi taas muistaa ostaa noita maitohappobakteereita tuonne kaappiin, että niitä olisi. Ja sama sitten histekkiä tai jotakin vastaavaa, kun kesäkin tulee, niin että löytyy semmoista sitten, jos on tarvetta. Kaikki on hyvällä tuulella, ne pelailee tuolla ja pizzaa on paistettu. Eilen paistettiin pariin otteeseen pizzoja ja pohjia on vielä jäljellä tuolla, olisiko siellä 7 pohjaa. Ja tuossa on 4 syöjää, plus minä, mutta mun ei tee nymmieli pizzaa. Mutta tänään varmaan tuhotaan ne. Kinkkusuikaleet loppu, jauhelihaa paistoi lisää, kepua on siellä vielä ja sitten niitä muita, mitä sitten on päälle. Ja katsotaan, miltä tuntuu. Nuudelia ne meinaa tänään syödä. Ja vähän mennään sillä, että mitä nuo lapset haluaa. Sillä mennään. Ja Rexin kanssa on tuossa leikitty ja Rex teurasti ton Jekun ton mustekalan. Se meni roskiin. Se repi lonkerot irti ja sitten sisälmykset ja Lauri pelasti pillin sieltä ja tämmösiä. Täytyy jossain vaiheessa ostaa uusi lelu tonne. Lelu tai 2 tonne, että kun noita käy noita koiria, kuitenkin aina joskus, niin on sitten leluja täällä mummulassa.
Mutta hyvin menee. Itse olen vähän tosiaan mietiskelen, vähän on varmaan psykosomaattistakin toi, että on olevinaan jotain oloja, niin heti ajattelee, että alkaako mulla mahatauti. Mut nyt kun muistan, niin käyn viemässä noille lapsille noin gefilus-pikkujutskat, että ottavat jokainen yhdet, että jos se nyt talttuisi. Eetun lapsia ei tuu nyt viikonloppuna, koska tämä on kuulemma erilaista tautia, mitä ne on sairastellut, eli ne ei ole vielä tämmöistä sairastanut. Hugo on siellä kuulemma nyt vähän semmoisen kipeän oloinen, että en tiedä, onko kuitenkin niihin tarttunut tämä sama, mutta eivät tule ihan ehdon tahdon hakemaan tätä tautia. Ehditään kyllä näkeen. Leivinpaperi mulla on loppu, mä en ole muistanut pistää listaan. Mulla on toi yksi paperi ollut tuo, kun paistetaan pizzaa, niin se on ollut. Ja se nyt vielä palvelee noi loput pizzat, se on vielä sen verran hyvässä kunnossa. Mut sit mä ajattelin, että mä teen tuohon uunivuokaan mokkapaloja lasten kanssa, ja sitten on piirakkavuoka, johon voi tehdä vähän matalamman. Paistaa sitten pikkusen vähemmän aikaa. Mutta tarkoitus olisi kyllä mokkapalojakin tehdä, ja mä en tiedä, mä luulen, että ei viedä serkuille niitä tuliaisina, vaan sit kun ne tulee tänne, niin leivon niiden kanssa. Mutta nyt ei ole itsellä semmoista oloa, että jaksaisi kauheasti leipoa. Lauri on ollut pizzamestari, se teki eilen kaikkien pizzat. Kyseli vaan, että mitä laitetaan. Ja tänään sama homma. Lauri kokoo ja minä paistan ja sitten mä leikkaan 4 osaan. Sitten pizzat tuhotaan, mutta Lauri on täällä tosiaan nyt tämmönen ja suursyömäri. Siis mä en tiedä, mihin se poika syö, kun se on tommonen hoikka poika. Ilmeisesti nyt on joku kasvuvaihe tai joku tämmönen, mutta syö kyllä ihan kiitettävästi. Ja hyvähän se on, että syö. Mutta tämmöistä. Ja Janna meillä on semmonen maidonjuoja. Ja Jannalla kun on jano, niin se pyytää maitoa. Ja musta se on ihan hyvä. Maito on tuolla reilusti kanssa, että justiin, että sitten laitan tuonne Emmalle niitä, mitä jää, että mitä en itse täällä tarvi, niin pistän sitten sinne viemisiksi. Mutta hyvä, että juo maitoa. Mä oon ollut semmoinen kanssa, en mä tiedä juonko enää janoon, mutta siis on juonut maitoa janoon ja meidän Eetu on semmoinen ollut. Ja niin maito on hyvä janojuoma. Ihan ok, mutta tämmöistä, en tiedä miksi tuonne keittiön kattelen, ei siellä ole ketään. Uunin pistin uudelleen päälle, kun mulle ilmoitettiin, että me tehdään vielä pizzaa lisää, niin mä ok. Ne syö nyt siellä sitä Sanan ja Laurin yhteistä pizzaa, että Lauri söi niinku kokonaan oman ja sitten puoliksi Sanan kanssa, mutta nyt kai tehdään lisää. Tämmöistä meille. Mutta kyllä mä tässä vielä palailen ja yritän muistaa ottaa puhelimen ulos, niin kuvataan tuossa, kun käyn Rexin kanssa pihalla, niin näette, kun Rex siellä poikkelehtii. Se on melkoinen sähköjänis, kun se innostuu. Moikka hetkeksi! Heippa, sunnuntai-iltapäivä. Ensi teilen innostunut kuvaileen enempää. Anteeksi, otin huikan. Niin en innostunut kuvaileen enempää, kun ihan hyvä päivä oli, mutta ei ollut semmoista intoa. Yöpaita päivä oli eilen ja mitäs me syötiin? Pizzoja paistettiin, lättyjä paistoin sitten illalla. Sipsejä syötiin, lapset katteli sitä uuden musiikin ja ne katteli sitä tuolta, mulla nyt ei mitään digibokseja eikä antenneja tuossa seinissä, eikä ne katteli pleikkarin kautta sitten telkasta sitä illalla. Ja mitäs meillä muuta? Rexin kanssa käytiin pihalla ja kaikki hyvin. Kaikki lapset oli eilen jo ihan terveitä. Itellä oli eilen välillä vähän semmoinen erikoinen, mutta sitä kefilusta otin sitten vielä ja saunalla loppuu tänään korvatulehduksen antibiootti. Että se pitäisi olla sitten taputeltu se tulehdus ja
Nyt tein aamupalaksi loput lättytaikinasta ja jätskiä ja kermavaahtoa ja mansikoita, pakastemansikoita ja sitten oli noita vohveleita. Ja Saana kysyi, että saataisiko iltapalaksi mannapuuroa. Masta se sopii. Tiemmä sitten illalla mannapuuroa. Tänään on päivällä tuossa jossain vaiheessa, nyt kun kello on 12:30, niin jossain vaiheessa iltapäivällä. Ne meinaan ihan just sai syötyä. Niin sanotun aamupalan. Mut mitä me herättiin joskus. Mä en ole varmaan monelta lapset, mutta mä heräsin joskus 10 jälkeen. Kai. Mä hetken tuossa oleskelin ennen kuin aloin paistaa. Niin sitten ruuaksi on tänään. Siellä on pari pizzaa jääkaapissa. Että jos tekee mieli niitä vie syödä. Eilisiä on olleet siellä, että jos haluaa lämmittää, niin tänään tehdään ranskalaisia ja sitten siellä oli niitä broileria, jotakin pyöräköitä, poppiksia, lihapullia, nakkeja ja Rainbow barbecue-ristikkoperunoita, ne on ihan hyviä. Semmosia pistetään uuniin ja lapset saa niillä herkutella sitten ja katsotaan sitten, mitä siinä sitten tarvii. Tarvii muuta. Leipää. Joku on avannut leipäpaketin ja syönyt. Ne tykkää siitä hönöä leivästä, mutta ne syö sitä ihan ilman mitään välillä. Ja muuten ei ole mennyt, ei ole leikkelettä avattu eikä mitään. Eilen dippailivat kurkkua ja söivät vähän sipsejä, mutta ei nekään kauhean isoa menekkiä ollut. Janna tykkää poppareista, niitä tehtiin eilen voi popcorneja ja mä ostin semmoisen 3 paketin, niin niitä on vielä. Ja tiskannut on kovasti. Nyt on käytetty noihin lättyihin ja vohveleihin, niin on ollut paperilautaset, että niillä pääsee. Et sitten ei paljon tarvitse tiskata, sit kun meillä on ollut pepsiä ja kivennäisvettä pulloissa, niin ei kauheasti ole lasejakaan. Pepsiä on vielä muutama pullo jäljellä ja kivennäisvettä sitten juodaan, kun pepsi loppuu. Että ei huolta. Ja sitten on maito ja vettä. Joo, mannapuuroa tehdään sitten illalla. Mulla on ihana, kun mulla on se haudutuskattila, niin sitä käytän. Ja aurinko paistaa. Ihan siis tietyllä lailla kutsuu tonne, mutta mä haluan vaan mölletellä. Meillä on tämmöinen rauhallinen. Karkit on syöty, niitä ei ole enää. Et ne meni eilen. Et muutama jäi tälle aamulle ja mä napsin ne. Mutta ei ole mitään rutinaa mistään suunnasta. Hyvin ovat tyytyväisiä. Huomenna jossain vaiheessa Emma tulee hakemaan. Katsotaan sitten. Meillä on murropaketti tuo vielä avaamatta. Ja onhan meillä tuossa kaikkea, mitä voi mossuttaa. Saana katteli eilen tuolta mun uusista tuotteista. Että mitä olisi semmoista, mitä hän haluaisi tuolta hyllystä. Ja sai sitten sieltä muutaman, muun muassa se yksi sivellin, jollainen mulla jo on. Tämmönen. Sai ton siveltimen ja sitten semmoinen suihkepullo, sivellinpesuainetta. Sai sen, kun mun ei tule käytettyä sitä. Pistin käsirasvaa. Ja sit sai valita tuolta pari luomiväriä, kun mä sanoin, että mulla on niin paljon noita, että saat nyt katsoa, että minkä haluat. Niin Saana valkkas sieltä. Ja oli semmosia, että luovuin kyllä. Pistin muuten illalla tuohon leukapieleen, kun oon syönyt tuossa viime aikoina suklaata. Niin tuntui, että oli siis semmonen punainen patti, joka ei ollut vielä kunnon finni. Pistin siihen tää on Avonin Clear Skin Blemish Clearing Patches. Eli nämä on näitä tämmöisiä lappuja. Pysyy tosi hyvin iholla ja on tosi huomaamaton.
Täällä tuntuu, että täällä on tää vielä, mutta se on pienentynyt toi pattima, että mä pistän taas yöksi sitten, että nyt saa hengitellä päivän. Mutta tää on semmonen, jonka voi pistää ihan päiväksi ja sitä ei edes huomaa, että on. Se on tosi, tosi hyvin tarttuu ihoon ja siis muunkin merkkiset, niin noi on tosi näppäriä. Se kyllä niin kuin lähtee kuivattaan sitä, että mä katson sitten illalla, että miltä näyttää. Mutta nappasin nyt pois, kun huomasin, että mulla on se. Mutta tosiaan Saana sai sitten kosmetiikkaa tossa ja sitten kun mä oon kattonut kirpparille juttuja, niin Janna otti yhden Naikin ison kassin vauvan hoitolaukuksi. Ja mun iso pitkä käärme, Muumilaakson käärme, Saana sanoi, että hän haluaa sen omalle sängylleen kotiin, mä ok, saat. Ja Lauri oli hyvä. Se sanoi, että saako hän noi kaikki. Niin hän laittaa ne sitten omissa nimissä kirpparille. Mä sitä et saa. Mutta fiksusti mietitty. Että annapa mummu kaikki, niin hän tienaa niillä. Mutta tosiaan, ei noi siellä sitten mitään muuta semmoista ollut, mistä noi pojat olisi innostunut. Mutta on tosi, tosi tyytyväinen tähän meitin lomaan. Noi on niin helppoja. Eilen illalla saa ennen sitä uuden musiikin UMK:n ohjelmaa, niin Saana, ei kun se oli sen jälkeen, no aivan sama mikä aika oli, niin Saana tyhjensi tuolla patja kerrallaan, kun siellä on niin kuin kaksi patjariviä, niin tyhjensi ja imuroi sen lakanan ja järjesti sen uudelleen, ja että eivät nuku murusissa siellä ja ovat tosi hyvin vieneet roskiin juttuja ja pulloja kassiin ja että hyvin toimii. Ja ruokapöydästä kun nousevat, niin käyvät laittamassa kaikki, mihin kuuluu. Ja mulla kun on niitä rastituslappuja, niin siellä on kyllä hammaspesuja ja suihkuja rastiteltu. Ja ihan hienosti täällä sujuu. Tänään hermostuin, kun tuli Rexin kanssa sisälle ja en mä tiedä, mikä juttu oli. Saana oli ottanut ison lasikulhollisen vettä ja Laurin päätä oli sitten sinne kasteltu ruokapöydän ääressä. Sitten siellä kuivailtiin paperilla sitä ruokapöytää ja heitin sille pienen pyyhkeen, sanoin, että kuivaa sille ja tuoda nyt se vesikippo tänne. Ja vähän otin siinä pienet pultit, mutta en sitten kovin isoja ja sanoin, että tuommoisia ei sitten niinku harrastella. Mutta se oli sillä, en tiedä mikä ihmeen juttu oli. Tosi hauskaa oli, Laurin paita oli märkä ja pistin sen sitten tuonne tuolin selkänojalle, ettei sen tarvi märkää paitaa pitää, joka oli vattasta märkä. No, mutta lapset on tommosia, en ne ajattele. Samanlaisia ollaan oltu kaikki. Niin ei ne loppuun ajattele, että otetaan vaikka iso pyyhe siihen alle tai jotain ja yleensäkin, niin voiko tämmöistä tehdä? Ei sen pahempaa. Mutta kivaa meillä täällä on. Ja tosiaan sieltä ne Doriksen tenavat ei, Eetu ja Doriksen tenavat ei tuu, koska meillä on ollut tätä tautia. Saa nähdä, tunko mä kipeäksi. Emma kans jännäs, että tuleeko hän. Mutta mä luulen, että Emma on kans sitä kefilusta vetänyt. Ja se saattaa niinku auttaa siihen, että kun ne lapset alkoi oireilemaan, niin on siinä sitten itse luulisin, että on ottanut. Niin se, koska musta tuntui, että eilenkin oli vähän semmoinen, ja mä nappasin sieltä semmoisen yhden, se oli joku jogurttijuoma tai joku semmoinen, niin semmoisen nappasin, ja kunhan siellä yksi vielä kaapissa, ja kefilusmehua on vielä kyllä. Ja tiskiä mulla on altaallinen, mun täytyisi mennä ne tiskaan, siihen noin lätynpaistojutut, pannun pesasin pois, mutta sitten on noin muut. Ja niin, me leivotaan tänään nyt sitten niitä mokkapaloja. Tarkoitus olisi ihan siihen semmoiseen lasiseen univuokaan, joka on tämän verta korkea, missä mä teen yleensä tuon makaronilaatikon tai mitä tahansa laatikkoa. Niin sen voitelen ja leivitän sen mannaryyneillä, koska mulla ei ole tuolla korppujauhoja. Mannaryynit käy ihan yhtä hyvin. Ja siihen, ja sitten ehkä siihen ihan piirakka, lasinen piirakkavuoka, se, joka on niinku tämän verta korkea, niin siihen varmaan sitten loput samalla tyylillä, jos taikinaa, ja mä luulen, että taikinaa kyllä jää, se,
ei tota, kyllä tota, niin, niin sitten paistetaan kahdessa erässä. Ja tota, nesteenä käytän maitoa siihen taikinaan, jos siinä niin joku oli, koska kahvia meillä ei ole eikä laiteta, kun se on pahaa. Niin semmoista. Semmoiset tehdään, ja Lauri varmaan tulee leipoon, koska se on, kyseli sitä eilen, että leivotaanko huomenna. Ja Saana kyseli, että tehdäänkö tänään niitä mukkapaloja. Ja niitä kyllä nyt tehdään, ja sitten mä en nyt tosiaan lähetä sinne serkuille mitään, koska ne tulee sitten jossain vaiheessa. Niin sitten leivotaan niiden kanssa. Katsotaan nyt, miltä tuntuu ja mitenkä, mutta yksi taikina tehdään ja katsotaan. Saadaanko se jaettua niihin kahteen? Mä en yhtään muista, ei se kauheasti kyllä nouse. Ei, kyllä se jonkin verran nouse. Täytyy muistaa jättää siihen lasivuokaa varaa, ettei nyt ihan täyteen sitä tämmää. Puoleen väliin, olisiko se hyvä? Olisi. Jes, tämmösiä pohdintoja. Rex nukkuu tuossa lattialla ja se on nukkunut mummu vieressä yön, molemmat yöt. Ja tota, ihan onnellinen hempsuttelija se on. Ja on niin erilaista, kun Rex jalat on kunnossa ja nuori, niin se menee ihan eri vauhdilla kuin pappa meni. Että se tuossa pihassa sohaa ja leikkii kepillä ja tota... Täytyy katsoa, jos menisi vaikka kävelylle tänään sen kanssa, niin kysyä, että se vähän lähteekö joku mukaan vai meinkö yksi. Just pienen tuohon peltojen väliin, tuohon jotenkin menisi, että tuota, vähän saisi juoksennella siellä ja haistella hajuja ja vähän energiaa kuluttaa. Noi kyllä leikkii ahkeraan noi lapset sen kanssa, että tuota, täällä, että Janna kyllä sitä käy houkuttelemassa usein ja... Se tosiaan teurasti ton mustekala. Ei siitä ole kuin tämmöset jäljellä. Oi voi. Joo, Rex on semmonen, että se tykkää repiä. Mutta ei se noita muita. Tuo on Janna levittänyt mun noita pehmoleloja, mitä toi mun kuopukseni Saana sanoi, että näitä ei saa hävittää. Siellä on myös siis muita semmosia, mitä mä en halua hävittää. Mutta se Saana on monesta sanonut, että et hävitä. Niin tota... Janna leikkii niillä ja niitä on tuo, niin ei se ota. Pari kertaa se on sen pienen nallen napannut, että tämä olisi kiva. Mutta mun mielestä sen on, tota, Jekkukin on sitä napannut joskus, ja että kai siinä sitten haisee koira. En tiedä. Mutta tota, se joutuu niinku välillä ottaan, että no, tätä ei kuule nyt lussuteta. Että sitten ei onneksi ole revitty. Jep. Tämmösiä. Niin se on mun mielestä semmoinen nalle, minkä mä oon saanut joltakin lapsista. Mutta tämmösiä meillä täällä. Kaikki hyvin. Meillä on kivaa. Hyvä mieli. Ja nyt on hyvä olokin, niin kuin semmoinen, että ei kierrä missään kanssa. Mutta sitten pitää koputtaa puuta, että nyt ei sitten tule, kun tässä oikein lesoon, että ei tullut mulle tautia. Mutta ihan ok olo. Mä söin kans tuossa yhden vohvelin ja sitten mä söin. Ja niin otin jätskiä ja kermavaahtoa ja mansikkaa siihen kanssa. Mä varmaan syön noin mansikat jossain vaiheessa tuolta. Saan niitä montaa tuossa syö ja muuten jotain, niin mä oon nyt niin kuin 3 satsia. Siellä on nyt se viimeinen osa tuosta pussista, niin ostin muuten kotimaisia nyt, niin tota, on jääkaapissa. Hei, se mustaherukka, mitä mä viimeksi ostin, mä en muista mikä se oli. Se oli joku kotimainen se... pussittaja, mutta ne mustaherukat oli Puolasta. Eli nyt katson tarkemmin pakastealta, että olkaa hei tarkkana, vaikka se olisi se pussittaja kotimainen firma, niin kattokaa, että se on sitten se marjakin kotimainen. Koska ihan sillä, että ne kotimaiset marjat on puhtaita ja sitten tuetaan sitä kotimaista, jos marjoja ostetaan. Jep, tämmöistä meillä. Mulla on siellä vielä 3 litraa jäätölöä. Sitä varmaan jää mulle. Välillä tykkään syödä jäätölöä, mutta tota... Eiköhän me sitä herkutella tossa jossain vaiheessa, jos mä haluan jätskiä. Ihan vaniljajäätölöä, jos ne haluaa, niin saapi sitten ottaa.
Mutta tämmöistä, eikä vähän niin kuin ei mä oikeastaan harmita, mutta siis toi, että limpsa loppuu kesken, mutta on meillä kivennäisvettä ja mennään sitten ihan vedellä, että ei se, mutta itse ajattelen, että kyllä kun ne nyt tuli, niin olisi pitänyt riittää lapsille. Niin voisi olla sillä, että loppuu limpsa kesken. Mutta hyvä, että ei ole sitä autoa, koska minähän olisin hypännyt tuossa jo ja mennyt kauppaan ostaa leivinpaperia ja ostanut limpsaa lisää päkiin ja mulla olisi mennyt niinku rahaa sit niihin ja niin mä kirjoitan sen leivinpaperin ylös. Niin ihan hyvä, että ei ole autoa, niin ei tule lähettyä ostamaan niinku turhia, koska se on turhaa, koska niin me pärjätään kyllä noiden juomien suhteen. Olikohan mulla muuta kuin toi leivinpaperi? En tiedä, mutta se nyt ainakin on. Mä en ole varma, onkohan mulla tuore kelmo. En tiedä, en mieti. Kiitos kun olette siellä. Kiitos kun jaksatte kuunnella mun juttuja. On pyydetty asunnon esittelyä. Voisin sen tehdä jossain vaiheessa, kun olen siivonnut. Eli ensi vuonna. Ei, kyllä mä jossain vaiheessa voisin taas esitellä, niin kuin, että minkä näköistä meillä on. Voi vitsi, nämä hiukset on. No, en tiedä mihinkä ne taittuu tai ei. Siinähän menevät. Voisin tehdä. Mutta hei, ihanaa viikonlopun jatkoa. Muista, että olet arvokas, ihana ja ainutlaatuinen. Mä taidan pistää tän nyt eetteriin ja katsotaan, kuvailenko tässä vielä. Ja huomenna, niin katsotaan jossain vaiheessa, mutta nyt pistetään sunnuntai-iltapäivän aikaan tää teille. Moikka!